Arvatkaaps kuka täällä? Ja sitä varten, että Sly 2 jakso 4 olisi elettävä uudestaan. Elikkäs Remo täällä, ja jakso 4 on varmaankin mun muistoissani se kamalin näistä kaikista jaksoista. Siis totta kai, sehän on niinku rakenteellisesti loistava yhä. Kunhan tämä nyt on videopeli, pidetään se mielessä, mutta silti, kun muistan lapsuuden hetkiä, kun ensimmäisen kerran tätä pelasin, niin tämähän oli aivan kamaluus. Musiikki nyt ensinnäkin, se, että kaikki on niin pimeetä, ja yhtäkkiä kun kävelee jollain ihme sillalla, niin jostain patsasta vaan putkahtaa joku semmonen susi siitä niin, ja siitä saa slaakin melkeinpä, kun siis ja tänne sitten uudestaan, elikkä siis täällä on ensimmäiset 3 tehtävää Bentleyn ja viimeiset 5 tehtävää Slynesta, se operaatio on kai vielä. No joo. Juonen käänteet varmasti on kaikille tuttuja, eli spoiler alert voisin niin sanoa, miksi te katsotte, jos siis oletan, että suurin osa tämän videon katsojista on jossain vaiheessa pelannut tämän pelin, ja nyt se lähtee uudestaan. Pako vankilasta, jailbreak. Tietojen käsittely kesti unettoman viikon, mutta lopulta mä löysin ystäväni. Lukittuna Brahan salaperäisiin torneihin. Tällä hetkellä heitä emännöi Interpolin kuuluisin vankilajohtaja, Greivitär. Kun hän opiskeli rikospsykologiaa, hän rakastui ja meni naimisiin rikkaan aristokraatin kanssa. Valitettavasti suhde päättyi parin viikon päästä kenraalin epämiellyttävään kuolemaan. Greivitär Leski otti koulutuksensa ja uuden kiinteistönsä käyttöön ja avasi kuntoutuskeskuksen rikollisille. Hänen hypnoterapiansa on jo saanut aikaan hyviä tuloksia. Ja hän on noussut arvostetulle paikalle Interpolissa. Ystäväni ovat vankina jossain klinikan uumenissa, odottamassa Greivitären hyvä samarialainen aivopesua. Jos mä en auta heitä pakenemaan, he myyvät kohta kenkiä. Ja mä menetän pari ystävää. Saves the gang, ai että. Jotenka tässä jaksossa hän on semmoinen poikkeus, koska Bentley on viulujen arvoinen täällä turvatalossa. Kuten näkyy, ei ole paljon vaihtoehtoja. Niin sitä varten, no ihan niin ensinnäkin voisi myydä nämä kaikki arvoisinet. Eli 3. jaksossa oli taas vaan pelkkiä sormuksia ja kyniä ja yksi hikinen mitali siellä plus aarteet. Paljon tulee tällä kertaa 1091 valmiiksi. Nyt tulee tämmösen verran massiin 3400. Onkos täällä herätyskellosta on trofi, jätinvoimat on ihan pakko, siis joo, ja adrenaliinipuuskalla pääsee sinne tänne, siitä tulikin sitten trofi, joten nyt on Bentilläkin paita vihdoin, hehehe, paita, laitetaan se R2. Mun pitää päästä Greivitären talolle, ehkä mä löydän vinkkejä Slyn ja Murrayn sijainnista. Niin sitten kattokaas tässä jaksossa, niin sitä varten kun Slylla vaan on mahdollista saavuttaa suurin osa noista pulloista, niin sitä varten voi jättää ne aarteet ja pullot ja siis sen holvin sitten odottamaan sitä, kun Sly vapautuu niin sanotusti sieltä vankilasta, että siltä pohjalta. Tän tonne ylös jonnekin pitäisi päästä. Joo, varmaan on ovi lukittuna. Näyttää ihan kunnon tommoselta hirveeltä kummitustalolta muutenkin. No kattokaa nyt tätä ympäristöä. Sitä on ihan pelkkää kummitustalomeininkiä. Kauhumaa. Kauheita. Ahaa! Greivitär on kierroksellaan! Hetkinen! Unitikkojen sulat värisevät äänen lähellä. Jos mä pysyn tän lautasen päällä, mä pystyn kuuntelemaan sitä taajuutta etäältä. Hienoa!
Jos mä heitän tikan kreivittäreen, mä kuulen mitä hän sanoo. Ehkä jopa minne Sly ja Murray on lukittu. Ja kuten huomaatte, niin voisin nyt suorittaa bugin. Mutta enpäs nyt tee sitä, vaan vedetään ihan kunnolla tää nyt loppuunkin tästä vielä. Jotenka. Sitten ootellaan, sieltä tulit. Klooken hajoaa. Maustelähetykset ovat lähes pysähtyneet. En olisi liittynyt mukaan, jos olisin tiennyt, miten altis operaatio on häiriöille. Ainakin Cooperin jengi on lukkojen takana. Heidän kieromoraalinsa häiritsee rehellistä itsekkyyttä. No jaa, he näkevät asiat pian samoin. Toi on ihan kauhea. No mene sinne melkein samaan paikkaan. Interpolin hölmöt. Lähettävät rikollisia ja minä tienaan rahaa. Miten kukaan ei keksinyt tätä aiemmin? Hypnotisoida rikollisia ja pakottaa heidät paljastamaan saaliiden sijannin. Olen Nero! Siksi, koska... Kumpa minulla olisi enemmän maustetta... Todellisuudessa Interpolissa, niin nämä hommat on paljon paremmin hallinnassa. Ei tuommoista... Tuo on käytännössä mahdotonta oikeassa elämässä. Pahuksen Cooperin jengi. Se paksu. Mikä sen nimi oli? Murray. Aivan Murray. Hänet murran ensiksi. Luotaan vähän hänen herkkää mieltään, voit vain kuvitella, miten paljon rahaa se jengi on vuosien varrella ansainnut. Yksi vielä. Huippuhetki. Tuo Sly Cooper. Niin juonikas ja kapinallinen mieleltään. Kuukausi tai pari linnassa murtaa hänet. Mädätköön siellä. Viikko toisensa jälkeen. Hän tietää, että kaikilla vartioilla on liiketunnistimet. Pakotietä ei ole. Pian hän ymmärtää vankeutensa. Ja sitten minä työstän hänen mieltään. Huhhuh. Huijausta! Kunnon plot twistit. Hän ei ole lääkäri! Tämä on Katalin temppu, mistä olen kuullut! Vankien hypnotisointi heidän saalinsa löytämiseksi. Se loukkaa niin poliisia kuin varkaita yhtä aikaa. Mun pitää ruveta töihin ja vapauttaa Sly linnasta. Kyllä. Tää nyt on vasta alkua. Sitten ensimmäiset tietokonetehtävät junaan murtautumiseen. Sinne siis. Itse puhelu jatkuu. Tuo tietokone on osa sähkömagneettisen junan ohjausjärjestelmää. Hakkeroimalla terminaalit radan varrella, mä voin kääntää raiteiden polarisuuden. Mikä tekee junasta valtavan ammuksen? Epäilemättä se pystyy tekemään muuriin tarpeeksi suuren reijän, että Sly voi paeta. Joo, tämähän on niinku tehty tarkoituksellisesti mittakaavassaan tää paikka niin tyypistetyksi, että jos oikeassa elämässä olisi jotain tommosia ohjausterminaalia, niin olisi oikeasti niinku kilometrien päässä toisistaan, kymmenien, satojen kilometrien päässä toisistaan. Täällä on joku 15 metrin päässä toisistaan. Oikea analogi sauvaa siihen suuntaan, minne mä haluan hakkeroitua. Nää nelosjakson tietokoneet nyt ei oo vielä mitään. Otetaas. No sinänsä 8-tason tietokoneet nyt on helppoja, kun siinä on ne OP-ammukset. Mitä? Menikö se ohi? No sehän on mukavaa. Ja tähänkö mä kulutan mun kaiken paitani? Niin tossa. No voi voi. Aina pitää tehdä tuo ihan sama mikä tietokone on kyseessä. Tässäkin kunhan vaan niinku liikkuu nopeasti, niin kyynää pitäis hoitaa. Siis... Tää jää järkeä jäädä. Aha! Siis just se ajoitus niinku kohillaan siellä. Mut kai tässä on aina välipisteet, että... Ne kaksi ekaa nyt ei olekaan mitään, mutta nyt tulee tää, joo. Mä en tiedä sitä, miksi jotkut sanoo, että nämä tietokonetehtävät on jotenkin vaikeita, kun näissä
niinku vaan pitää liikkua koko ajan. Mitä mä oon sanonut tässä edellisissäkin, että vaikeimmat tehtävät näissä Sly-peleissä on ne, jossa ei itse voi liikkua. Voi, melkeus. 50%. Sitten tehtävän lopussa se kulkee niin lujaa. Viidennen tason jälkeen. Tääkin on vaan tämmönen, niin kun ollaan tässä näin paikallaan. Tää olisi varmaan ollut katon liian vaikee, jos tossa ei olisi tota saareketta niin sanotusti. Kolme aina kerrallaan. Eikä toi musiikkikaan muutu tuolla taustalla mihinkään. Että en sitten tiedä. Muistaakseni se jossain aina nopeutuu, mutta ei sitten tämä ollut. Kuinka nopea se on nyt? Se pitäisi kyllä tulla jo kohta tuolta. Ei sitten. Tuosta menee noin paljon heittiä. Vältin päs. Aha, nyt tulee liikkuvia ampuvia. Kunhan vaan keskittyy tuohon, että minne on ampumassa. Tässä niinku koko ajan vaan ampuu ja jatkaa sitä ampumista, niin tulee nää yksi. Oh shit. Ammukset liikkuu käytännössä hitaammin kuin minä, niin siinäpä sitten ollaan. Yes! Juna kulkee täysiä! Täysiä! Nyt kääntämään kentän polarisuus! Kuinka nopeasti mukaan? Mä haluun nähdä, kun ei muistu mieleen, kun tästä on ainakin kaksi vuotta, kun on viimeksi vuonna. No joo. Se on niin menee sisään ja sit se on niinku siinä. Ai tästä niinku pitää mennä kulmiin pyörimään. Hehehehe. Hämärä NR-viittaus. Oi. Kaksi tuhosin, mutta yhdestä vaan lähti niinku yhdenveroisesti lähti helttiä. Jos niinku tulee kaukaa lähelle, niin sit niinku ammusten teho kasvaa niin sanotusti sitä kautta. Ei ollut kauhean tekninen suoritus, mutta ihan semitehokas. Miten upea kaari! Huhhuh. Lapa kymppi! Mikä todennäköisyys tollakin oli siis ylipäätään? Ja sitten on taas seuraavan tehtävän aika. Se on tossa noin muurin pommittaminen. Voisi kiertää tätä kautta. Tulla ketään sillalla. Tehdäänpä näin. Ei mulla oo mitään tehostumia. No mulla on unipommi. Nyt jaksa tapella sun kanssa. Eikä mulla paita edes riitä adrenaliinipuuskaan tai mitään. Mä en haluaisi ottaa tätä pulloa, mutta se on käytännössä niinku pakko ottaa. Otetaan pois. Muurilla seisovilla vartioilla on liikkeen tunnistimet. Sly ei pysty pakenemaan, ellei mä hoida niitä kopterillani. Tää on yllättävän vaikee. Hoidellaas nyt sitten. Hakeutuvat ohjukset joo. Aha. Tiukkaa, tiukkaa! Vartijat pystyy ampumaan tolleen. Jälleen, kunhan vaan pysyy liikkeessä, niin se on sitten siinä. Ja niinku kukaan niistä ei vielä niinku kuole. Vaan ne kuolee niinku käytännössä vaan kahdesta. Ja käytännössä nuo ammukset on semmosia, että kun ne osuu vaan niinku melkeinpä väkisin. Niinku ne osuu melkeinpä väkisin, niin siellä meinaa silloin sitä, että tässä on niinku periaatteessa aikaraja, että missä tää pitää hoitaa. Koska loppujen lopuksi se heltti niinku väkisin vähenee. Missä se yksi jätkä sitten on? Mä oon nähnyt sitä täällä. Ei tossa. Okei. Okay. Yksi vielä ja homma on hoidettu. Keikka ei ole vielä suoritettu, sillä nyt lähdetään hakemaan niitä pulloja ja kaikkea muuta hauskaa. Sly, kuuletko mua? Miten ikävöinkään aistillista ääntäsi?
Säästä ivallisilta kommenteiltasi! Näetkö tuon koukun junan yllä? Joo. Se on ainoa keino paeta! Hyppä ja tartu siihen ympyränäppäin! Sitten heilahda... Ei kai, ympyränäppäin. Mä perustin jo turvapaikan ja latasin sen GPS-koordinaatit radiokiikariisi. Nähdään siellä! Pakko kyseenalaistaa. Sä olet ajatellut kaikkea. Miten? Enkä mä siis... aina? Niin, ajattelet. Kiitos kun pelastit mut. No, tiedäthän mitä sanotaan. Jos ystäväsi ei pelasta sua linnasta, mikä ystävä se muka on? Paremmin nyt olisi voinut sanoa. No näinpä. Tiike. Oi. Huikeita tunnustuksia. Bentley on the man. Mut siis ylipäätänsäkin, mikä epärealismi tässä on. Mitään varusteita ei oo takaa varikoitu. Siis, joo. Ja kaiken kaikkiaan, Sly ykkösessä oli tyyli jo niinku koko pelin ekassa tehtävässä, siis no jakso ykkösen ekassa tehtävässä, niin oli näitä koukkuja. Ja täällä niitä on vasta, siis mitä, nelosjaksossa? Häh. Ja niinku täällä on vankilapako meneillään, mutta kukaan ei niinku tee asialle mitään. Kiitos vaan, tadadaa. Lunkisti otetaan. Ja... sitten otetaan se kaksi täältä vankilasta nämä arvoesineet. Sitten mennään vasta ulkopuolelle. Taas pitäisi muistaa tähän aina tää musiikin äänenvoimakkuus sitten kasvattaa taas. Vaikka tää musiikki on aika haunting, niin silti onhan täällä jotain kiva kuulla sitten siltä osin. Tuossa olisi pullo. Pitääkö mennä tänne muurien ulkopuolelle? No melkeinpä. Tuolla olisi seuraava. Kato, kun ne on oikein inhottavasti pistänyt nää niinku just tuohon muurien ulkopuolelle. Kun näillä korppivartioilla, niin niillä ei niinku näe niitä kolikoita itsessään siellä taskussa. Se näkyy vaan, että onko sitä kimalusta siellä vai ei. Ja joo, kun täällä on näitä ihme poliisivartioita kai, en minä tiedä, ei ne kai mitään oikeita poliiseja on, niin nyt näillä alkaa olemaan niinku käytännössä pelkästään jotain ihme mitaleita taskuissa. Otetaanko tuo ensin? No otetaan tuo ensin. Okei. Siis miettikää nyt, että niinku jakson vartioina on lepakko, susi ja korppi. Tässä kuuluu kaksinkertaista kilinää. Ja tossa on kello ja sehän tarkoittaa vaan sitä, että se nähdään vielä tehtävässäkin. Juu. Täällä heti seuraava. Juu. Taas kuuluu kilinää. Kun se tuolla alla, no nähtävästi. Jaha. Täällä sitten taas seuraava. 8 jo. Aarteet on käytännössä kaikki täällä vankilan sisäpuolella. Taas kuuluu kilinää. No se on tossa noin. Otetaan pois. Juu. No niin, pääsipä tänne ja tästä otetaan tämä. Ai sä suoritat keikkaa. Joo. No aarteet jää sitten. Tosta päältä. Tonne ei kyllä pääse oikein mitenkään. Paitsi että täällä on tämmöinen. Jolla sinne sitten pääsee. 10 jo. No, onks tää nyt kaikki täällä sisätiloissa, että... sisätiloissa, vankilan sisällä. Tossa ois... pakko ottaa. Ja siinä seuraava. Salee se vikapullo, mikä niinku puuttuu tyyliin, niin... se on sitten saman tien pakko olla tuolla vankilan sisäpuolella, kun... jätin sen vähän niinku puolitiehen. Taas kun se on just tässä ulkopuolella, missä kilisee. No näinpä. Taas just tässä ihan niinku ulkopuolella. Täällä näyttää olevan vielä yksi. Nyt on kyllä tää vankila hoidettu. Siis ihan pakko. Joten sitten tänne muurien ulkopuolelle. Siinä on ensimmäinen täältä näin. Parasta olisi varmaan ekaksi katsoa toi rautatielinja läpitte. Niin tai sitten sektoreita. Ei oikein tiedä, kun tää on aika vaikea meistä tää nelonen niinku jakaa. Joka niin kuin selkeästi muuten kuin tuon vankilan osalta niin eri paikkoihin. Tämä täältä turvatalon katolta. No otetaan sitten tämä tästä. Tuolla on sitten varmaan se heti seuraavakin varmaan. Kaikkea hauskaa. Tossa on varmaan sitten seuraava kohde. Oletan. Näkyy olevan siinä yksi. Mä oon nyt ollut tosi epästelttinä tässä viime aikoina. Ei kai se mitään. Tässä voi mennä tonne alle seuraavaksi. Teillä on molemmilla oikeesti arvoesine. Uhuh. Totta kai ne on mitaleita. Niin, eli tänne alle. Tää on käytännössä vaan semmonen paikka, missä on niinku pakko käytännössä vaan olla jotain. Niin siellä on.
Tosin yksi vaan. Odotan hoitelevani sinut. Koska sulla ei ole mitään. Tästä näin. Enää kuu. Täällä oli sitten kilinää. Se on varmaan just tässä toisen nokassa. Aivan näin. Niin, se on tuolla. Tuossa se paikka holvi. Sulla on arvoa sinne, niin... Mä en osu tuohon vielä, vaan otan sen ensin. Kello! Taskukello! No, näitäkin on sitten näköjään täällä päin. Kuten myös pulloja. Seuraava kohde näkyvillä. Kilinä jatkuu vielä tämänkin jälkeen. Se on tuolla, sen jälkeen enää kaksi. Kaksinkertaista kilinää näkyvillä. Ai että, se jää sitten yhdestä kiinni, kun vielä ei tiedä missä se mahtaa olla. Tämä täältä ensin. Kaiken kärjessä. Ja näin se on yhdestä kiinni. Kilinä ei jatku. 29/30. Tähäks tää nyt sitten jäi? Mä kuulen kilinää. Se lähestyy. Niin joo, ainoa paikka mitä mä en käynyt läpi. Oli toi muurin ihan niinku just tuo puoli. Mitä se on? Mä vieläkään näe sitä. Tuolla! Tuolla päällä! Oho. Miten en pystynyt vaan mitenkään näkemään tai jotain? Miten sinne pääsees? Tästäkö? Niin kuin se on tuolla. Niin... I don't get this. Paitsi että näin. Exploittaukset. Ai että täydet. Turvataan tuolla, sinne siis. Aarteet ja holvi kohta. Aha, tästä se tulikin jo. Dia-esitys. Okei! Tilanne on tämä. Mä tutkin vähän tietokantoja ja selvitin, että Murray lusii selliosasto D:ssä. Vapauttaminen on vaikeaa. Sä tiedät, ettei hän ole kaikista nopein. Ensin meidän pitää saada Murray eristysselliin, pois muiden vankien luota. Sitten sä saat hommata näytteen Greivittären salakirjoitusalgoritmista. Ei huolta, selitän myöhemmin. Huhhuh. Sitten sun pitää näpistää Greivittäreltä pari avainta. Mutta varo henkivartioita! Neljänneksi sun pitää deaktivoida hänen jättirobottinsa! Ihan oikeasti, Sly! Greivittär! Hänellä on jättirobotti! Se vain näyttää vesitornilta! Sitten kun sä oot hoitanut tämän kaiken, me voidaan hommata se Körilas vapaaksi! Ei että sentään. Täh! Kattokaa nyt tätä. Mä otan tän yhden ihmeslain täällä näin. Ja katon tätä radiokiikaria. 5 tehtävää! Ja holvi tuolla noin. Minä sekaks holville. Ehin ennen kuin ehti osua. Niin sanotusti. Tää on tämmönen ihme meistä niinku Greivittären kellarissa. Se on tukityöllä ihme. Mitä? Kivillä? Mitä? Ja tää, mä muistan kun mä ekaa kertaa otin tämän, mä olin silleen, että jes, vihdoinkin nelosjakson holvi. Ja sit kun sieltä tulee jotain, niin siis se oli kyllä varsinainen shokki. Tässä tarvitaan kovaa älykkyysosamäärää. Greivittär on fiksumpi kuin luulin. Koodi taitaa olla 248. Ja mitä sieltä tulee? Mikä toi on? Mikä toi on? Mitä se heittää? Mitä se on se, mitä se heittää? Se heittää jotain! Mitä? Sä sait pitkä heitto liikkeen! Mitä mä heitän? Jotain Tomia vai? Jos se oli aiemmin tän verran, niin nyt se on... Oi, tää on verran vaude! Seinää päin. Ja sitten vielä se tehosti niinku käytännössä näkyy. Vaan Bentleyllä. Vaan Bentleyllä, vaikka Slaillakin niinku on se, mutta Slain tehoste jutut oli kai sitten niinku täynnä, että eipä siitä sitten enempää.
Sitten aarteet. Mulla on, siis mulla on vaan vaivaiset 5 vartijaa mun kimpussa. Tuossa siis ensimmäinen, se on... Näyttää kristallipallolta. Otetaan se ja häivytään. Mahdollisimman nopeasti. Tää on itse asiassa aika yllättävän paha, kun täällä on näitä kaiken näköisiä ihme kohdevaloja. Sen tää pääsee näkee, että minne on niinku menossa. Säälittävän paljon aikaa. Täällä oli tämä aare, jossa ei sit ollut sitä aikarajaa ja... Turvatalo on tuolla. Siinä siis. Ja tuolla nurkassa on sitten se viimeinen. Taas jotain ihme kohdevaloja joka puolella. Että seuraavasta iskusta kyllä kuolee. Mä anna sitä iskua. Mitäs mä nyt teen? Mun piti katsoa paljon niitten hinnat olivat. Ja täällä on pelkkiä mitaleita ja yksi taskukello. 504 oli se kristallipallo ja toi oli 451 seremonialyhty. Muu joku ihme musta magia seremonialyhty taas. Taas sisään, varmaan etuovesta melkeinpä. Tosta vielä tuo kolmas aare, sitten taas aikasyöksyllä mennään. Ja jos mä menen tätä rettiä tällä kertaa. Joo, kohta on kolmas aare himassa. Ja nyt päästään niin tehtäviin, mutta vielä paljon se nyt olikaan sitten. Se oli 553. Joo, okei. Okay. Sitten tehtäviin. Niitä siis oikeesti 5 kappaletta. Nelkka vankilassa on kivoin kaikista. Niin, tehdäänpä se ensin. Okei, Sly. Vapauttaaksemme Murrayn, meidän pitää saada hänet eristysselliin. Toi putki vie hänen selliosastonsa. Yritä etsiä hänet ja kerro suunnitelma. Sen jälkeen Murray hoitaa homman. Selvä. Mä menen sisään. Sitten muuten niin tosi sopivasti, aina muuten, paitsi tämän kyseisen tehtävän aikana, niin tästä tulee vettä niin paljon, ettei siitä pääse mihinkään. Siitä itse asiassa tulee jotain damageakin vielä päälle. Psst, Murray! Hei, Murray! Hä? Sly! Missä sä oot? Täällä, takaseinässä. Sly! Onpa kiva nähdä! Mut on pakotettu syömään mausteista ruokaa, ja mulla on aika outo olo. Sun pitää vapauttaa mut! Ei hätää. Bentley keksi jonkun heikkouden eristyssellistä. Jos sä saat aikaan tarpeeksi ison tappelun, vartijat heittää sut sinne. Usko, mä puhun kokemuksesta. No, jos niin sanot, kai Murrayn kaltainen lihaskippu kaataisi 50 tyyppiä, jos tarve vaatii. Loistavaa. Ihan älytöntä. Itse 50 tyyppiä, niin Bentley ja mä pidetään huoli lopusta. Huolen. Ja mitäs mä käytän? No mulla on nyt vihdoin jätinvoimat, niin tästä tulee hauskaa. Jotenka valmiiksi liekkinyrkit, niin täältä muuten tullaan. Ja tossa on oikein niinku siis oikeesti mittarit siitä, että kuinka paljon niinku vaaditaan. Joo, tästä lähdetään countdowniin. Sentään näillä on sentään niinku enemmän kuin... No, tiedätte. Enemmän kuin ehkä niinku 1 tai 2 liikettä näillä susilla. Näistä on tosi paljon erilaisia muotoja. Niinku ne, jotka hakkaa, ne, jotka pyörittää, ne, jotka vetää alakautta, ne, jotka... sylkee niitä ihme juttuja, kuten tiedätte. Miks mä en muuten käytä hyödyksi oikein mitään? Murray pääsi 20. 3 kerralla. Aika nais. Ota siitä!
Aloitellaan, mistä tulee porukkaa. Tätähän niinku ei voi pikakelata, koska... Hei, kattokaa, joku bugi! Mikä toi jätkä se on? Mua heitettiin kivellä ja... Siis kattokaa nyt, toi on ihan älytöntä. Liekehtivä susi. Kyllä muakin pelottais tommonen. Mä en saa tappaa sitä, kun se on niin cool. Päätsin mä kyllä tapaan se melkein kohta. No niin, sinne se liekkityyppi nyt hävisi. Ihme bugi. En ollut aiemmin nähnyt. 45. Tai tiennyt. Ällistyttävää voittoa. 47 ja paranee. Selostukset on hyviä. Laitettu oikein niinku sen mukaan, että paljonko on noita lukemia. Ja sä oot viimeinen. Loin yläkautta. 50. Maistakaa tätä verenimiät. Oliko se tarpeeksi epäsosiaalista? Ai mitä? Aiotte heittää mut eristykseen? Siitä vaan! Juu, niinku että kiva, että kerran pääs mörillä pelaamaan koko jaksossa. Koko jaksossa. Ja siitä niinku tulee paluu turvataloon, ok, ja kaikki loput neljä tehtävää ovat noin kaukana. Naamioissilta vaikka seuraavana. Siinä on naamioissilta. Vai! Nuo jättiputket sillan alla antavat virtaa vankilan turvajärjestelmille. Mun pitää käydä tuhoamassa ne. Hyvä suunnitelma. Mihin sä mua tarvit? Tuo silta on raskaasti vartioitu. Tajusin. Sä haluat, että mä suojelen sua sen aikaa. Aivan! Olisi kiva auttaa, mutta sillä ei ole piilopaikkoja. Me paljastuisimme. Totta! Huijataksesi vartioita, sun pitää rikkoa nuo patsaat ja mennä niiden paikalle. Patsastelen, vartijat kävelevät ohi ja pau! Isken takapäin. Olet Nero. Sekin on totta! Tai no, miten Nero nyt voi olla? Sitä ei ikinä toimisi oikeassa elämässä. Siis oikeesti ei... Ei ikinä. Miksi mä voin käyttää vaikka Tomia tässä? Hei. Hei. On se näin helppoa. Valmista! Seuraa mua sillan päälle! Ja just tän tehtävän kohdalla on sitten niinku ikään kuin asetettu jo silleen, että ei oikein voi käydä mitään. Tosi nyt on kyllä paita loppu, niin pitää... Pommi on paikoillaan! Mä jatkan seuraavaan kohtaan! Pitää hoitaa tää homma niinku... Sitä kautta niinku tää yleensäkin vedetään, paitsi että on aika syöksyllä. Kyllä vähän hotsittas... ryöstää toi viimeinen. Okei. Toinenkin on paikoillaan. Mä ylitän nyt sillan. Legit meininki. On se fiksu tuo vartija. Eihän oikein niinku rikastua tässä tehtävän edetessä huomattavasti. Teidän hölmöjen kustannuksella. Miks mä edes niinku teen tätä? Te olette niinku tosi huonoja, te ette edes pysty niinku
vastaamaan iskuista tai mitään. Olette huonoja vartijoita. Mä jatkan neljännelle. Jos teillä ei ole kenelläkään arvoisin, että niin mä hoitelen teetkin saman tien. No ei näytä oleva. Mutta kyllä toisen teistä helposti kolkkaamalla kanveesi. Onko sulla taas, onko sulla arvoesine? No ei kyllä ole itse asiassa. Mitä mä katoin, että silloin olisi ollut jotain ihan muuta. Pommi on valmiina! Suojaa mua! Mä etenen! Totta kaikki urpoja. Tiedättekö te se? Aikasyöksy pohjassa kaikki on mahdollista. Siis ei oo totta. Sitten hoidellaan teidät. Joo, mä tuun. Bentley, mä tuun. Mä siirryn toiselle puolen siltaa. Hoitelen sut taas. Sulla sentään on jotain. Tän näkee nyt kyllä selvästi, vaikka kolikkoja en yhäkään näe, mutta siellä on taas joku mitali. Aina siellä tuntuu olevan joku ihminen mitali. Jaha, sen jälkeen heti seuraava. Eikä sullakaan oo. Oho. Tänään on kyllä palkkapäivä. Eikö ne vartijat huomaa noita räjähteitä, mitkä on pistetty tuohon pommille? Siis sillalle. Pommeja sillalle. Ai se oli siinä, okei. Okay. Viimeinenkin paikallaan! Otetaan ritolat! Toi katkaisee turvajärjestelmien virran! Seuraavat tehtävät ovat kaikki niin ihan toisaalla. Lähellä kreivitärtä koodin varastaminen. Salamatoimintaa. Tää salamatoiminta on varmaan ehkä kaikista... Okei, toiseksi vaikein. Okei, Sly. Siinä se on. Kreivitären jättirobotti. Kuule, Bentley. Kaikella kunnioituksella se näyttää ihan vesitornilta. Älä mene lankaan. Niin hän haluaa sun uskovan. Jos me ei sammuteta sitä ja yritetään vapauttaa Murray, niin... Mitä? Saamme lasin raikasta juomavettä. Olen tosissani. Jerry! Totta kai. Mähän olen sulle velkaa. Ukko se johdattimet vankilan ympärillä vetävät salamoita puolensa vesitornin jättirobotista. Aha, niin. Mä naurat olen aina. Vaikka se on niin halpa. Johtamaan sähkövirran pois maajohdosta, että se ei toimi. Seuraa salamoita löytääksesi kaikki viisi johdatinta. No okay. Kyllähän mä nyt tiedän, missä ne on, mutta siis... Että mä rikon maapiirin niin. Kaikista tapeista, niin että ukkonen iskee ja tuhoaa vesitorniksi naamioituneen jättirobotin. Se oli tarkka tiivistelmä. No, siitä sitten vaan. Elikkä nappuloita pitää painaa. Painan nappuloita 3 kertaa ja välttelee tuota punaista juttua. Se kuulostaa kyllä paljon helpommalta kuin mitä se sitten onkaan. Tai no ei, minä tiedä. Saattapi olla nää. Ai niin, jatkopisteitä ei ole. Tässä on tämmönen mukava köysi, minkä muuta sitten voi paeta aina mahdollisimman nopeasti. Joo, yleensähän nää voi hoitaa niin nopeasti, etten edes niinku tarvii osumista tai mitään. Ai noin pitkälle. Hei, mä en kyllä jaksais vetää niin pitkälle. Mä tarvii aikasyöksyä jostain. Ja nopeasti. Ehkä sulta? Ei, kun mä tarvii sulta arvoesineen. Kohta kyllä tulee kohdevalot ja osuu. Just ehin. Seuraavaa odotellessa. Tuolla sitten. Täällä on niinku oikeesti hyvin vähän niinku hajotettavaa täällä päin. Noin, sieltä sain plussa. Sitten mennään.
että kun näkyy. Oho. Siis mitä se katkeutuu toi aikajuoksu niinku yks enää, miss muuten lähin ees jonnekin vankilan porttien ulkopuolelle, jossa kerta se viimeinen oli niinku täällä sisällä. Niinku tuo tuossa. Kato siinä, kun kaikki salamat tässä lopussa tuli aina siihen viimeiseen, niin se periaatteessa niinku vaikeutui loppua kohde. Mikä on ihan loogista. No more. Ja vielä vaivaiset kolme kaksi, okei. Koodi lähellä. Otetaan lähellä, se on helpompi. Koodi on varmaan se vaikein, koska se on oikeesti semmonen. Ja muistakaa siis, että koodissa otetaan niitä kuvia. Aina on jaksossa se tiedustelukuva tehtävä. Kuten se on myös sitten täälläkin. Se on tässä niinku just alla, niin pääsen oikein tekemään hullun pudotuksen. Heti kun radiokiikari käynnissä, niin ilmestyy. Seuraavaksi sun pitää varastaa pari tankin avainta ja tankkien partioaikataulu Greivittäreltä. Ei hätää. Mä olen vanha tekijä. Siitä tulee vaikeampaa kuin luulet. Greivittär ei ole hölmö. Karattuasi hän ei liiku mihinkään ilman henkivartioita. Sun pitää hoitaa henkivartijat yksi kerrallaan, että pääset lähelle. Mun kai pitää äänellä, että saan ne pois Greivittären luota. Äänellä. Tää ihmeen ääntely. Se on niin hauskaa, kun ne on hitaampia kuin Greivittär, niin exploittaus, oh shit! Kuka siellä? Missä vartijani ovat? Ja kaikki on kadonnut. Se oli niinku yksi kolmesta. Niin, mitä mä nyt olin sanomassa, niin se on niin huvittava, kun Greivittär niinku vaan lunkisti kävelee niin paljon nopeammin kuin noi vartijat normaalisti, ne koko ajan vaan höylekkää sen perässä silleen, älä mene niin nopee. Se on myös nähtävästi ihan hullu teleporttaaja, koska oh shit. No, just tuli sieltä, kun ei mitään. Pitkästä aikaa keikka epäonnistui. Kai mä pääsen niinku selustaa nyt tätä myötä. Oikeesti, joo, 1/3, pääsen selustaa. Oi, pääsen selustaan exploittaamaan. Mahtavaa. Upeeta. Vitsi, tää on helppo. He katosivat taas. Mihin ne mukaan katos? Tää. Ja missä se viimeinen on sitten? Tuolla. Ai niin, mulla on täydet heltit, kun keikka epäonnistuu. Loistavaa. Pääsee käyttää aikajuoksua. Vielä plussaa päälle. No, tää ottaa vähän kiinni tässä vielä. Koska missä se nyt meneekään sitten? Tuolla noin. Kaukana. Ja tästä näin. Mitä? Missä ne laiskurit ovat? Hyvin tehty! Han! Sieltä tuli oikein bronssitrofi tästä huikeasta exploittauksesta. Tää nyt on pelin tunnetuimpia exploittauksia, että eihän mä tiedä, kun ne kaikista tunnetuimmat niin sanotusti, että mä en oo mikään ekspertti, mutta kyllä mäkin nyt sentään ton tiedän. Oli, ei että kun meni läheltä. Mutta sitten jouduin kuitenkin pakoon matkalle. Mä saan sitten lopulta kuitenkin ryöstettyä sut. Mitäs siihen sanot? Kunnon urpo jätkä. Korppi mikäkin siinä. Sly! Sun pitää hoitaa mulle näyte Greivittären salakirjoitusalgoritmista. Muuten kyllä, mutta mulla ei ole mitään hajua mistä sä puhut. Okei, mä selitän tän nyt vaihe vaiheelta. Näetkö tuon turva-aseman? Tuo vartija vastaa sen kunnosta. Näin kyllä. Ensin sun pitää varastaa siltä terminaalin avain. Sopii, ei ongelmia. Sitten sun pitää tehdä turva-asemalla hälytys. Hetkinen, haluatko sä, että mä teen hälytyksen? Joo. Tee hälytys ja lähde ennen kuin vartija tulee. Kun hän näkee, että se oli väärä hälytys,
Hän näpyttelee sammutuskoodin. Eli sä haluat, että mä kuvaan sen koodin? Mene turvalliseen paikkaan ja ota kunnon kuva monitorista. Pitääkö mun hoitaa kaikki turva-asemat? Kyllä. Kun mä saan tarpeeksi näytteitä kreivittäneen koodeista, mä pystyn rikkomaan salausalgoritmin. Kuule, taas mä sekosin. Ota vaan ne kuvat. Mä hoidan loput. Tuosta tuli se, että miksi ei kyseenalaistanut mitään siinä kolmosessa. Eikö sä liiku mihinkään? Ai, tää eka oli niinku näin helpotettu oikeesti. Hyvä homma! Käytä nyt sitä avainta turva-asemalla! Ja tosta kai ylös. No niin, mene näpyttele se koodi. Älä nyt mua jahtaa. Ja kun se näkyy, R1! Jälvi syöksä. Sitten seuraava. Kaikki muutta muurien ulkopuolella. On. Tuo nyt vaikuttaa olevan lähimpänä kaikista. Kyllä tää on helppoa oikeesti. Katsos, kun minulla sattuu olevan tämmönen Tomi. Ja pitkä heitto. Sitä kyllä feilas niin hullusti, että Joo, tohon oli pistetty toi kello niinku ihan huvikseen. Joku hetkinen, pystyks mä käyttää... No okei, mä en edes tiennyt, että mä pystyn käyttää radiokiikkareita tässä, kun mä oon niin amatööri tässä. Tai no ei vaan muistu näitä juttuja mieleen. Turvakoodi check, turvakoodi check. Mä oottelen tässä. Se piti mennä jonnekin tänne, niin tähän näin. Hoituu. Tää on vielä semmonen oikein kunnon hyvä ote tästä, kun vartija ei edes niinku ota mitään juoksuaskeleita tai mitään, ei sen kai tarvii. Ei sitten. Tuonne vaan tulee niinku yksi turvakoodi toisensa jälkeen tonne radiokiikarin checklistiin. Hei, mihin se tankki on hävinnyt? Kyseenalaistan tämän kaiken. Eli pitää mennä tonne ylös. Okei. Eiköhän tämä nyt luonnistu. Ei oo totta. Hoho, pii! Yllättävän vaikea. Kiitos urakkasi, me voidaan pelastaa Murray. Suunnitelman nimi on Troijan tankki. Ensin me otetaan tankki kreivittären avaimilla. Mä hyppään sisään. Ja sä ryömit piilossa tankin alla. Tuurilla vartijat eivät epäile mitään. Ja vankilan portit avataan. Me ajetaan sisään. Ja räjäytetään Murrayn selliosaston turvaovet. Sisällä sun pitää improvisoida itsesi ylös ohjauskeskuksen vartijan luo. Ja avata eristyssellin ovet. Toivottavasti Murray ei ole murtunut kreivittären hypnoosin alla. Niinpä, toivottavasti, ja koska nyt tämä on Sly 2 ja plot twistit oli se juttu, niin mitäköhän luulette? Eikö se ollut Bentley tehty? Joo, heti tästä etuovelta. Okei, Sly, mä lähden hakemaan tankkia. Mitä järkeä siinä on, ettei Sly tuu mukaan? Onko se nyt niin vaikea animoida tätä hommaa niinku silleen? You know? Aha. Mitä jos käytetään vaikka... Mitä? Well, that was... Hetkinen, tää on hyvä paikka ampuu nää. Mä nukutin kaikki. Mä nukutan sutki. Kohdevalot eivät ampuneet. Mä pääsin tankkiin! Nostan telaketjujen ajokorkeutta!
Miten sä Slay tonne pääsi? No, ihan hyvän välimatkan päässä. Tämän alle, niin päästään liikkeelle. Okay. Mä en näe sua siellä alla, joten pysy vauhdissa ja pois näkyvistä. Pitää löytää se hyvä vauhti, kato tässä. Tää hommaa. Tää vaikuttaa ihan hyvältä. Koska aika syöksy. Me lähestytään vankilan porttia. Enpäs tiedäkään. Katsotaan onnistuuko tämä. Äliöt! Joo. Kun löytää se oikein nopeuden, niin tää menee aika... Käytännössä tekemättä mitään. Pitää vaan pari näppäintä siellä sun täällä jossain asennossa. Oikein jytistä. Ja sitten mennään kohti pimeyttä. Valmista! Mene sisään ja mä seuraan sua! Tätä vartenkin piti oikeesti tehdä jotain. Uskomatonta. Tankin sapotoiminen ei oikein suju! Mene sä vaikka edellä! Nonni. Kyllä näyttää kauhealta. Okei, Bentley, mitä nyt? No tuo on varmaan se ohjauskeskus. Mutta rehellisesti, mä en tiedä, miten sä pääset sinne. Älä murehdi sitä. Mä ajattelen parhaiten jaloillani. No siinä on semmonen kiva pikku temppurata tässä näin. Suurin osa turvatoimista sammui, kun tuhosimme sillan putket. Mutta parilla valolla on varageneraattori. Ole varovainen! Ollaan sitten. Tämähän on... Tossahan on tuo putki niinku olevina. Mietin, että pystyisikö mä pääsee sinne. En mä kyllä pysty. Kaikki vaan ulos täältä. Alas, niin sanotusti. Hauska pikku temppu... Joo, siihen loppu se hauskuus. Oh. Ja sitten jatkuu. Siis raff. Tapahtuuko siellä alla? Varsinkin kun tää on nelosjakso. Onnistui! Me päästiin eristysosastolle! Hyvä homma. Mä lähden alas. Joo. Kamalaa. Näyttää pahalta! En ole nähnyt Murrayta tällaisena. Hän on ihan mulkosilmäinenkin. Sly kolmosen herjaushaaste. Syömään maustetta. Joo, kuulemma siitä tuli outo olo. No hän näyttääkin oudolta. Hän ei taida tuntea meitä. Meidän pitää houkutella hänet ulos hankalalla tavalla. Vaikealla. Hypnolaatikoiden tiedetään korostavan mausteen vaikutusta. Ja hän on jo nyt vauhkona. Jos me laitetaan ne päälle, Murraystä tulee väkivaltainen, ja hän varmaan rikkoo oven. Muutenhan ikinä Murray ei ole väkivaltainen. Päälle? Lasermuurit suojaavat virtakytkimiä. Kun sä menet lähelle, mä hakkeroin puolustuksen täältä terminaaliltani. Niin sä pääset niihin käsiksi. Tietokon hommia. Tehdään se. Autetaan Murray kuomaa. Hän näyttää tosi huonolta. Jotenka. Niin mistä ylös? Tuolta toiselta puolelta, koska miksi edes muuten täällä toisellakin puolella olisi jotain ihme laasereita? Ilman aikasyöksyä tää nyt on tämmöstä taas.
Okei, mä hakkeroin lasermuurin. Oikea analoginen sauva valmiiksi. Just tommonen niinku kolme reittiä, kaipa se menee sitten silleen, että... Mihin noin muuten menee sit loppujen lopuksi? Ei näe tästä. Harmillista. Tää on kyllä siis ihan liikaa tilaa mun mielestä niinku toimia tässä. No, tää nyt on vasta joku nelosjakson tietokone ja jotkut sanoo, että nää on jotenkin vaikeita. Vaipa se johtuu siitä, että miksi tää nyt on tämmöstä. Osumaa tuli näköjään. Toi ääniefekti. Mikä tuo ääni on? Vihainen! Mene pois! Ai. Se tuolla on ketään. Sitä on niinku joku selli. Eiks tää on aina jotain ihme raha-automaatteja nuo? No en mä tiedä, ne vaan näyttää hölmöltä nuo. Eshanapöntöt. Ai niin, näistä ei ponnahda kuitenkaan mihinkään. Vähän joustaa vaan. Mä hoidan laserseinän! Nyt siinä on tankkeasti. Sama leveli, mutta vähän niinku mukamas vaikeutettu. Eli mikä näissä on ideana on se, että pyrkii vaan pyörii sitä ympyrää. Jos pyörii niinku ympyrääkin sitten kuitenkin vähän niinku liian hitaasti, niin eipä silläkään oikein mihinkään pääse. Että... Enkä mä tiedä, onko se niinku muuttanut tota musiikkia sitten. No, oikein mitenkään. Valmis! Milloin tulee lehmät kehiin? Olen pieni lehmä, leppoisa. Kun sä muhun kosket, mä hakkaan kaikki! Legendaarinen. Ai tästä ei pääs. No ei sitten. Toi ääni on kyllä jotain, siis... Sitä on niin hämärä tää nelosjakson loppu, et huhhuh. Mä hoidan! Siinä on nyt kaksi tankkia. Okei. Okay. Ei tarvinnut ottaa kuin yhden pois. Tankkien määrät ovat huikeita. En mä nyt tiedä, miksi mä nyt oon hiljaa täällä. Voisi sen sitä keskittyäkin joskus. No tankitkin voi kiertää niin kuin noin helposti. Ja se on hyvä, että nää... Bentleyn osumat osuu aina, ties minkä matkan takaa. Mutta... noitten tankkien ei, kun ne ei ammu, jos mä oon liian kaukana. Se on suorastaan hauskaa. Jos mä hoidan nää tankit ensin, ne ärsyttää mua vallan hirvittävästi. Ei kun joo, kyllä mä nyt huomaan, että ne on vähän nopeuttanut tota musiikkia aina. Tää nyt on tämmöstä huikeeta 80-luvun bitrate musiikkia, että... Tjö. Kohta on hommat siinä, kohta on mörin johdattelua ja sit siihen loppuu sitä hakkaamista, kuten muistatte. Tuossa voi käydä silleen, että sillä voi vielä kuollakin. Jos niinku yksi heltti jälleen ja sit tulee ulos sieltä putkesta, niin... Delaa, mutta ei se välitä. Tai ei se haittaa. Nää kamerakulmat on niin loistavia. Varoslai! Sä et pysty tuhoamaan hypnolaatikoita kepilläsi! Yritä ohjata Murrayn hyökkäykset niihin! Kun sä sammutat ne, Murray tokenee raivostaan! Varo! Mä en tiedä paljon tossa edes menettää helttiä, kun ne on aika helppo väestellä. Pystyykö se kääntämään niinku suuntaa? Kyllä se vähän pystyy. Ai se on niinku vasta 3/4. Ai tuolla se on viimeinen. Vähäks vetää nopeasti.
mä taivaassa? Sori, mä? Kamu, et ole enkeli. Hengitä pari kertaa syvään ja kokoa ajatuksesi. Okei. Siis niinku oikeesti. Mitä täällä me kastetaan? En pysty ajattelemaan. Minun pitää vajaamielinen virtahepo vapautui. Eikä hän ole yksin. Ehkä on syytä miettiä uudelleen toimenpiteitä. Oikeasti. Onnistuin piilottamaan tämän Glockwerkin sydämen puolikkaan. Kaikesta vankilasta huolimatta. Gravitar! Hän pakenee! Murray, nosta nuo kalterit, että pääsemme perään. Ja sit päästään ohjaamaan Murray. Selvä! No siis... Paina näppäimiä nopeasti. Paina näppäimiä nopeasti, että voima pysyy ylhäällä. Paina näppäimiä nopeasti, että voima pysyy ylhäällä. Siis oikeesti vankila hommelukset. Ja pystyy piilottamaan jonkun hirveän kokoisen sydämen ja... No siis puoliskon. Ja sitten ne on oikeesti vankilassa. Ja niitä ei riitä vartijat siihen, että vois niinku vangita ne. Senkin surkea kallon kutistaja! Hei, älä viitsi, Murray. Mehän edistyimme istunnoissamme. Paras apu olisi saada sinut pysyvästi mielestäni. Mitä vihamielisyyttä? Jos aiot pysyä vihaisena, miksi tee oikein ja kanavoi sitä niin kutsuttuihin ystäviisi? Suun soitto saa riittää! On nyrkkien puheenvuoro! Pahoittelen, mutta aikamme loppui. Nää pitää hoidella. Joo, sit mennään nopeasti. Voisi sitä Gravitarta tavoitella, mutta... Ei se... No... Ei kyllä enempää iskuja kestä. Perän hämähäkki työnsput ulos. Tiimityöllä. Niin, vois siihen Gravitarin saada jotain osumia, mutta ei ne kai riitä. Se on kai... Jostain jotenkin kuolematon tässä. Tai jotain. Voisi sitä mennä hakkaan, mutta ei siitä tulisi mitään. Se olisi niinku mitään järkeä. Mitäs tossa oikein tapahtui? Tää on huikee boss battle. Nelosjakson boss battle. Pikku hämähäkki aikapommeja vastaan. Pakenee ei ole. Ei hätää. Pakenee. Me löydetään hänet. Hän ei mahda mitään meille kolmelle yhdessä. Tää on niin loistava tää loppu kyllä. Täydellisesti sanottu. Se oli upeaa! Jengi oli taas koossa ja kaikki oli mun ansiota! Kuka toi on? Onks toi joku mutsi? Jopa pois ajaminen tuntui juhlalta! Murrayn piti pysäyttää kahdesti, koska häntä nauratti niin! Mutta silti, jokin oli muuttunut! Me ei olla oltu erossa sitten lapsuuden. Ja äskeinen ero antoi kaikille aihetta miettimiseen. On varmaan selvää, että me lomailtiin vähän ennen töihin paluuta. Ja ensimmäistä kertaa Murray antoi mun ajaa. Onks Niila pahis vitosjaksossa? Onko? Loistavaa. Ai ei, no, ei sitten. 1.40 brutaala. Ihan sama. Punottu verkko siis. Sinne matka käy. Mutta jakso nelonen on nyt onneksi historiaa. Ekat kommentit jakso vitosessa siitä, mikä se on suhteessa nelosjaksoon, niin sehän on niinku... Tunnelma on samanlainen, musiikki on aika samanlaista, vartijat on samanlaisia, boss on sama. Mut kaiken kaikkiaan, koska tossa vaiheessa oli jo kokenut sen nelosjakson, niin siirtyminen vitosjaksoon oli niinku tuntui paljon helpommalta. Ja vitosjakso itsessään, niin vaikka se niinku on lähtökohtaisesti samanlainen, niin itse asiassa taitaa olla mun mielestä toisiksi
paras jakso tässä pelissä. En vielä kerro, mikä on ykkönen, toisaalta se nyt on ehkä vähän itsestäänselvyys joidenkin kirjoissa, mun ainakin. Mutta siis se kontrasti tässä nelos- ja vitosjakson välillä on niin mun mielestä ihan huikea, vaikka se niin kuin ei lähtökohtaisesti pitäisi olla. Vitosjakso on ihan loistava, kaikin puolin. Ehkä siinä sen enempää kertomaan en ala, vaan näin olen antanut alkupuheet vitosjaksolle jo valmiiksi. Se ansaitsee sitten tätä kautta varmasti myös parempaa odottelun aihetta, tuskin siinä nyt niin kauempaa menee. Tosin tästä seuraava video taitaa olla Sly 3:n mestarivarashaasteet, jotka sieltä pohjalta näkemiin tältä erää. Ja arvatkaas mikä unohtuu. Taas. Siis taas.